aamu lähtenyt käymään jo editillä. En ehdi nyt mitään Jarkon aamutoimia kuvailemaan, koska tässä on hiton tiukka aikataulu, että saa videot tehtyä ja silleen, mutta teetkö se siellä mitään jännittävää ennen kisaa? Teen, mutta se on itse asiassa vähän mielellään yksinkäänkin vessassa. Mutta ei mitään ihmeellistä, just tuossa vähän velloa lämmittelee, vähän keuhkoja auki ja pikkasen syömistä, ja, mutta ei mitään övereitä enää syökkää. Lähinnä melkein vaikka matka sai. Ja kisapaikalle, ja vittin vielä hirveänä mitään niin kuin lämmitelläkään, kun tietää, että ysiksi pitää itse olla kisapaikalle, ja oma suoritus on joskus 11-12, varmaan lähempänä 12, niin sitten lähtee vasta hommat käyntiin. Ei mitään ihme rituaaleja ei ole, että kyllä se on sitä perushomma. Just tuossa Topille sanoi, että ihmeellistä, kun ennen vanhaan tuntui, että jännitys vie kaikkeen uneen, mutta nyt niin nukkuu niin makiasti, että piti vielä 7 oli herätys, mutta oli niin mukava nukkua, niin piti pulkasiin siirtää herätyskin vielä. Aamurutiinit vaan saa touhuttua ja lähtö on tässä jonkun puolen tunnin päästä. Mä en tiedä itse asiassa pääsinkö mä teidän kanssa lähteä vai pitäis mun saada tää video ensin editoitua, mutta eiköhän joo, sitä seuraavaksi sitten kisapaikalle. Siellä nähdään. Video valmis, eli mäkin voin seuraavaksi lähteä kisapaikalle. Jarkon kisan alku joku 1,5 tuntia, mulla vielä 6 tuntia. On pakkaillut valmiiksi. Kova vyö, se meni nyt varmuuden vuoksi. Selkä ehkä sittenkin lentojen jälkeen tuntuu vähän tukkaselta, niin en halua mitään riskeerata. Mikkisetti, Hardsportia, Hardsportin energiakarkkeja, jotka on ihan sika. Hyviä kaaliumia, magneesiumia, nopeita hiilareja koneeseen. Sitä tänään todellakin tarvii, tulee todella pitkä päivä, niin pitää olla näitä messissä. Toki sitten muutakin siellä pyrkii syömään. Sitten veden sekaan, ettei ihan pelkkää vettä vaatui juotua, niin sekoitettuu noita. Mutta mulla on kaikki, niin seuraavaksi kisapaikalle. Mitä täällä tapahtuu? Hetken olin katsomatta perää ja Heti näin. Joo, meni intravoima tonne laukun pohjalle tuossa matkalla kämpiltä tänne ja koitetaan saada tilannetta pelastettua, mut tässäkin on vaan positiivinen juttu. Kaikki kisa epäonnistumista oli tossa. Niitä ei enää tuu yhtään. Totta. Mittauksessa käyty, pituus katsottu kyykkyä varten. En nyt tiedä miten ne senttejä tossa ei ollut, se vaan oli niinku tossa tuumat, että minkä korkunen kyykky tulee olemaan, mutta mitä mä katsoin omaa pituutta, niin se oli mä, että se on siinä ja siinä, että onko 39 vai 40 tuumaa. Sitten olikin siinä ja siinä, siis oli niinku 40-41 viivalla ja kysyi, että kummaa haluat, niin tietysti halusin 41 tuumaa, eli sai sen 2,5 senttiä korkeamman, mutta tosi hyvä se on silti itselle. Mutta ei se mitään. Täällä on vähän kenkiä, mikä kastui, niin vielä kuivamassa viimeisiä ja kyllä tämä tästä. Kyllä. Sori. Kaikessa valmiina, kaikessa auttamassa. Yes. Tuntuu ihan hyvältä. Onko vielä vähän kiekkaa nostaa, niin rauhassa hyvät suoritukset. Tossa jos miettii, että tuolla on 30 kisaa ja
liekin lisäksi ja sitten koittaa ihan liikaa lähteä sitten taktikoimaan, niin äkkiä sitten voi sotkeakin sitä peliä. Että, mutta kyllä mä tietenkin menen katsoa tuonne, että jos mä nyt vaikka selvästi näen, että tuota, niin ei joku muutama äijä saanut vaikka neljä ylös, niin totta kai me pitää sitten ottaa se huomioon, että pystyy siinä ihan lopussa sitten taktikoimaan, mutta täällä on niin paljon ukkoja, eikä tiedä sitten, kun jos pystyy skouttaa kaikkia, niin pakko meidän niin kuin pelata vaan se oma peli silleen, että top 10 niin kuin semmonen minimitavoite nyt tässä näin, ja sitten huomenna on vähän vähemmän jengiä, niin hyvä siitä tulee tänne, perkelee hyvä. Tää on hyvä. Mikä se oli? Paljon tsemppiä. Meikä yrittää löytää mahdollisimman hyvän kuvauspaikan. Rauhassa vaan. Suurin osa on jäänyt yli kolme kiirehtinyt ihan saatanasti. Moving, let's go athletes, Kegs, lane one has it in, going to lane two, trying to find it. Lane four, making it look like it's easy. Lane three, moving on past. Every athlete moves to the next equipment. As Sandbag's making a chest, there's a... That is a good one on lane two. Lane two, oh, we got the Sandbag on lane four. Lane three is trying to send it. That's a good lift on lane three. Lane one's really passed along, looking for that Sandbag. 30 seconds into the heat. Lane 4 skipping that sandbag. Rauhassa, rauhassa! Lane 3 looking at that heavy axle like he wants a piece of it. Lane 1 contemplating getting ready to do sandbag. Mene vika! Mene vika! Let's go, Lane 3. Mene vika! Lane 4 on the heavy press. At 1 minute, 15 seconds remaining. Sarkis Dumbbells trying to get thrown away. Ready! Dumbbells away! Ready! 4, 3, 2, 1! Hey! Tynnyrin kanssa jotenkin oli ihan helvetin hölmönä. Säkki oli vaikea, kun osui käsi justien tarran kohdalle. Niin... Joo, mä katoin kanssa. Oli näin lähellä, ettei sekin ollut feili. Joo. Mutta... No ei se ihan mennyt niinku olisi pitänyt, mutta... Ei mahan mitään. Seuraavaa kohti. Ehdottomasti. Voi perhana! Vitsi. Ei mitään!
Mutta se on historiaa ja tätä. Ei voi vaikuttaa enää. Ei voi enää vaikuttaa. No niin, nyt on tullut vissiin tuloksia. Kuitenkaan kuviin 4 tai 5 pistettä lisää. Olipa tota niin paska alo. 23. tällä hetkellä, ihan hyvin vielä top 10 pääsee. Mikä laji on seuraavaksi? Seuraavaksi on lemppari, heitellään säkkiä. Odotukset korkealla, nimittäin jos niinku punneruksissa on 23. niin paljon on korjattavaa, että kyllä tosta olisi tarvinnut enemmän pisteitä, mutta ei kyllä niinku, ei riittänyt. Joo. Seuraavaksi heitellään säkkiä, kohta varmaan pääsee lämmittelemään tuohon ja, otetaan siitä kaikki, mitä on otettavissa. Yes. Korkeat on aisat ja paljon ukkoja, mut ehkä pientä turhautumisen merkki oli liekillä, että nyt pitää niinku vaan kaivaa nyt oikeesti vähän sisua nyt tuohon hommaan. Näin jo. Löytyykö sitä? Löytyy. Kyllä se kaivetaan. Ei vielä. Vielä kuunnellaan vähän rauhassa taivaskalliolla ja mennään ohi tuosta. Tuntuu kyllä paskalta. Tuntuu kyllä, tai no. Ei vaan lentänyt. En tiedä, se 60-sillä koitin tuon matalimman yli. Oliko se niinku lähelläkään, mutta ali se ainakin jäi. Siis se oli ihan sen rima ali ja se lähti liikaa taaksepäin. Se varmaan jotenkin mä sen eka nousi pystyyn, minkä oltiin sillä kevyemmällä ja toinen lähti ok. Ja sitten jotenkin, kyllä se menee. Ja nyt vaan niinku rähinä päälle, rento rähinä päälle ja musta ne olokapäät, niin kyllä. Kyllä se lähtee siitä. Boom! And lane 4, Darko Natal. Judges, ready? Ole liekki! Athletes, ready? And go! Yeah, let's go! Let's go, athletes! All lane 3 is over, lane 4 just shy, lane 1 over, lane 2 just kind of missed it. Lane 3 is getting ready for Steeple 2, so it's lane 1. Lane 1 and lane 2 and 4, join them! But lane 3 moves on to Steeple 3, so that's lane 1, they're just one step ahead of them. Let's go, lane 1! 3 on 3, 2 on 4, 2, can they catch up? Who will get to the heavy bag first? We are 30 seconds into this heat. Lane 3, big swing. Lane 3 is on that heavy bag. Lane 4, absolutely dead with Steeple 2. Lanes 1 and 2, finding issues over there on Steeple 3. While lane 3 makes us clears that first steeple. He is on a Steeple 2 with a heavy bag. Lane 2 has made away to the heavy bag. Vielä vaan! She clears that first steeple. Tulee se! We are 1 minute in to this heat. Everyone's fighting difficulties. Se kun toi etäisyys tossa, että korkeus riitti ensin, mut sit se ei mennyt liian tarpeeksi taakse ja sit siinä vähän rupee puristaa ja sen jälkeen sitä katoinkin vähän se rentous, niin tää nyt oli tiedossa ja alussa, että tää tulee olemaan niinku tosi vaikea laji, mutta olisi tietenkin toiminut, että on kevyys saanut läpi, niin sillä olisi näköjään saanut ihan tässä vaiheessa näyttää, että ihan ok pisteet, mutta nyt kyllä vähän jäätiin. Ei tuo oikein mitään nättiä sanottavaa nyt mieleen. Ei. Olen joskus kuullut sanoa, että kaikki muu on paskaa paitsi kusi. Tuntuu vähän siltä. Toi on niinku, no tuo nyt tietti alussa asti, että se on ihan saatanan korkea tuo puomi, mutta Oli joo ja mä ajattelin, että se on sen verran kevyt tuo, että se saa, mutta en tiedä pitääkö jotenkin alkaa. Mietin tossa jo
treenaa enemmän kevyellä, niin kuin enemmän toistoja ja korkeutta ja en tiedä persi. No tossa ekassakin niin korkeus piisas, mut sit se jäi niinku taas ylös ja tai eteen ja... No koitin optimoida sen, ettei tuu sitä pituutta hirveesti. Joo. Hirveesti niin tota... Mutta ei paljon naurota. Meillä on kaksi lajia. Ei oo vielä menetetty. Sit kun tässä on niin paljon tota ukkoa, että kun se menee pikkusenkin ristiin, niin saat yhtäkkiä nouset sieltä. Niin kuin tossakin, niin liekin, joka teki sun kanssa parina tuo heiton, niin teki tuossa hyvän suorituksen, tulee nousee ihan vituusti ja näin. Niin, kun otetaan tota ukkoa, niin sieltä kyllä sitten taas nouseekin äkkiä kun vaan. Pisteitä tulee nopeasti sitten. Meitsin pitää lähteä kyllä seuraavaksi otekisaa. Täällä jää Topi kuvausmestariksi, itse otan puhelimen messiin. Jarkko, mä tiedän, että sul menee ihan saatana hyvin se. Samoin sulla. Siis ottaa Tomas. Top 3 kyykyssä. Joo. Ihan heittämällä. Nyt Topi, kaikki vastuu on sinulla. Yes. Mä oon tuon niinku tuumaa alempana niinku mun korkeus on. Joo. Mutta on tonne vaikee päästä. Vähän on muitakin halukkaat. Ja vähän on trafiikkia. Kyllä oli hieno nähdä Suomen lippu. Hyvä. Nyt ollaan Arnold Staken takana. Jarkolla menee varmasti todella hyvin. Mä luotan siihen täysin. Ensimmäisenä meillä akseli, 50-millinen. Ja tota... Kävin nostaa 140 kiloa. Seuraavaksi menen nostamaan 160. Last man standing tyyli on kuten määrä yrityksiä. Seuraavaksi olisi kyykkyä, sillä on tulokset tullut. Miltä ne näytti? No eihän ne paljon mairittele eikä hyvältä näytä, mutta tota niin... Niin. Eka ryhmässä pääsee kyykkään. Pääsee. Mutta tota... Kyykyssä nyt pusketaan. Kolmanneksi viimeinen oli säkin heitossa. Mutta tota, se on menneisyt. Keskitytään kyykkyyn ja otetaan siinä. Vaikea oli kyllä päästä tonne laitteen alle, mutta tota, niin, kyllä sinne pääsi. No silleen eessä niin kuin SSP-kahvat tulee näin, niin estää tavallaan se siltä eestä niin kuin tilan hakemisen. Mutta tota, kyllä se siitä. Tuossa lämmittelyssä otin niinku tuumaa alempaa kuin mun kyykykorkeus on. Niin sinnekin pääsi, niin pääsee sitä sitten siihen omankin korkeuteen. Montako toistoa lähdet hakemaan kyykyssä? Kyllä me vitosta lähdetään hakemaan. Se on niinku alku ollut plääni, mutta tehdään kaikki mitä tulee. Ei meillä vitosenkaan ei lopeteta. Ei mitään, lähdetäänpä katsoa sitten seuraavaksi miten... Tai siis näyttämään miten kyykätään. Lane 1's in the air, lane 2's grounded hits, Upton! Hey, Slytherin is now on the board, nobody's crashing into that either. Lane 1 still running out, Freeze found out how to get it done. Lane 1's got the health command, let's go. Lane 3's to go, we are 30 seconds into this heat. Valikki! Good, are you ready? Athletes ready! And go! We have now started the men's open squat. These Valikki! These are the boys with the heavy squat. This is where it's gonna kick. Nyt teitä! Nyt kyykätään! Lay one's in the air. Valikki! Lay three is grinding. Lane 3 is grinding, he's on the board! Valikki! Lane 2 is looking for it. Lane 2 is moving to that front position. Moving to the front position. Lane 1 looking for that tether. We are 30 seconds into this heat. Lane 3 is tapped out. Lane 1 is tapped out. 10 seconds left. Kyykky paketissa. Oli varmaan aika heavy. Oli joutu purista. Miten se meni?
No sen ekan toiston sai oli ihan saatanan tiukka niinku raskaammalla. Et silleen niinku hyvä, mut sitten niinku ei ollut mitään jäljellä. Ei mitään jäljellä toisen enempää tehnyt. Toista lähdet kuitenkin koittaa. Joo, mut totta kai niinku oli helkkärin tärkeä, että sai sen yhden sillä. Kyllä. Kyllä sillä niinku, en kyllä nähnyt mitään muut teki, mutta uskoisin, että ei sillä nyt perkele kovin moni kyykkää. En kyllä lähti hyvin. Lähti itse niinku hyvin pohjasta. Sitten niinku hiastui aika paljon. Mutta eipä tässäkään nyt tietysti päästy siihen, mitä täällä hakemassa oltiin. Et ei voi silleen kyllä olla, eikä ole millään lailla tyytyväinen. Mutta tota, oli tietysti tärkeä toisto varmasti pisteiden kannalta, mutta olisi tarvinnut enemmän, että sitä vielä olisi oikeasti noussut. Mutta tota, kyllä sinne kaikki jäi. Ei kyllä, vaikka nyt en niinku jäänyt puskeen, mutta kun niinku tiesi, että ei niinku mitään chanssiä enää. Kyllä. Kyllä se niinku meni kaikki sinne. Mutta ihan hyvä. Varmaan paras näistä, mitä tässä on ollut. Yes, we see the flag. Yes, Finland. Come on, let's go. Come on, Jesse. Oh, nice. 1,90 nostettu. Tuntui vielä yllättävän hyvältä. Ei ole ikinä tuntunut noin hyvältä, niin seuraava hyppy 200 kiloa. Se on kova hyppy näissä raudoissa, mutta toisaalta mä haluan myös siis niin kuin minimoida yritysten määrän, että mä en ota 195 tai 197 puolta. Voi olla pieni riski, mutta joo, tällä saa maksimoituu sen tuloksen, että ei ota ihan kaikkia painoja. Seuraavaksi 200. Jesse Pinnivian, is this a PR, Jesse? Yeah. Let's go, all the way from Finland. Finnish national record right here. Anna mennä! Finnish record. Yes! Oh, wow. Good work. Yes! Good lift. 200 tuli kyllä nätisti vielä. En tiedä paljon, on vielä kyllä paukkuja jäljellä, mutta kyllä mä otan siihen vähän isomman korotuksen, että turhaa yrittää pikku yritystä, koska sit mä en saa mitään lepotaukoa siihen, eli 207,5 olisi ehkä se, mitä mä lähtisin yrittämään. I've known this man for 6 years, he's been my host in Finland. Let's get behind Jesse. 207.5. 400, Jesse, let's go. Anna mennä, Jesse! Show me, Jesse. Show me how this is done. Eipä tullu 207,5, mutta ihan oikea valinta oli lähellä. Ei mitään, seuraavaksi Saksoni, vähän mulle parempi laji keskimäärin kuin akseli. On mä tohon 200 akselissa tyytyväinen. Ihan älytön taso vaan kyllä avoimessa painoluokassa, että kolmas podium tulee olemaan tiukassa, mutta siltä paremmalta se tuntuu, mitä tuossa kovemman työn takana se podiumi on, että kyllä lähtee. Nyt pieni tauko ennen Saksonia. Muistaa nauttia hiilareita ja elektrolyyttejä, ettei rupea kamppaa ja oikeasti. Tässä meina unohti ihan tosi herkästi syödä. Ja nämä on ollut niinku aivan loistavia. Tärkeä hyviä. Ja sain kuulla, että Ergol tuli 11. Mä sanoin, että kyllä se on kova, mutta ei tainnut Jarkko olla hirveän tyytyväinen siihen ja ihan ymmärrettävä, että kyllä kuitenkin tavoitteet oli korkeammalla ehdottomasti. Mutta no, tällaista kisaaminen välillä on. Ja silleen, mutta vielä yksi vai jalella ja Jarkko saa kyllä antaa siihen aivan kaikkensa ja antaa varmasti aivan kaikkensa. Sitten olisi vielä vikalaji, joo. Ei tullut kyykössäkään ihan sitä, mitä haettiin. Mä en muista, käytiinkö mä sitä jo läpi, mutta tota, niin, viimeinen laji. Vastataan säkkiä, vetän kelekkaa ja urut auki ja kaikki peliin. Koitetaan vähän pestä kasvoja. Kasvoja ei saa ja hyvää fiilistä. Tässä nyt ihan niin
surkeita olla, mitä tällä hetkellä tuntuu. Että muuta ei hirveänä ole enää siinä niin kuin panoksena. Että finaalipaikka on kyllä mennyt ja tota, niin lukien kyykyn tuloksia nyt yhtään tiedä, mutta uskoisin näin. Ei yhdellä toistolla siinä paljon juhlita kuitenkaan. Mutta tähän hetkeen ja kastaillaan kaksi säkkiä, 140-160 kiloset, ja sen jälkeen vedetään kelekka takaisin. Ja tota, niin uskoisin, että se on hyvä lähi kyllä mulle tähän loppuun. Ja tota, niin otetaan siitä hyvät pisteet vielä kotiin. Mulla on semmonen fiilis, että tulee sun paras laji. Niin tulee. Ei muuta kuin katsomaan seuraavaksi, miten ne säkit lentää ja miten kelekka liikkuu. Väljekki! Hyvä! Töitä! No niin, sitten mennään! Väljekki! Joo! Perille asti! Huolella yli! Hyvä! Mennään jo! Töitä! Väljekki! Joo, vika oli tehty. Nyt se on päivä täys. Pisteethän tuskin riittää mihinkään, mutta koitetaan pysyä positiivisen. Sain kyllä hyvän lopun tuohon, että tosi hyvä onnistuminen viimeiseen lajiin. Mutta tota, jännä kyllä nähdä se taso, että riittääkö se käsinti mihinkään, mutta olen tyytyväinen siihen suoritukseen itse. Että niinku, en olisi ehkä parempaan pystynyt. Silleen niinku, pakko olla tyytyväinen. Loppuun tulee vielä yllätystäkin, että vaihdettiin ihan lennosta. Piti tehdä avojalo, että huomasi, että kengän pohjat ei pidä enää mitään kokertipölyä. Ja katsoin, kun muut teki avojalo, että niin se on parempi tehdä. Mut se oli hyvä, joku 41 sekkaa näytti tuomari ajaa, että pitäisi olla ihan ok. Hyvältä näytti kyllä meininki ja oli sitten semmoista niinku, vielä sai kaivettua semmoisen taistelun sieltä, mahtava niinku. No joo, kyllähän siinä vähän on kaiveleminen niinku Jessellekin tossa äsken sanoin, kun kävi, että niinku, ei se niinku hirveenä, tai niinku, että pakko joutuu niinku töitä tekee se eteen, että tolleen kun ei enää mitään panosta oo ja näin, että saa vielä niinku viimeiseen lajiin, että siinä niinku käy mielessä, että lähdetään pois, mutta kunnialla loppuu ja hyvä fiilis jäi siitä, että sait on viimeisen lajin vielä hyvän suorituksen aikaisemmin. Mutta töitä on tulevaisuudessa. Kisanostot alkanut nyt Saksonissa. On tosi lähellä tuo kolmeen, nosti 200, muutama nosti 205 ja Karlo oli omilla luvuillaan joku 225 tai jotain vastaavaa, mitä se nosti. Mutta seuraavaksi Saksonia ja kiivetään tässä kohtaa jo tuo kolmonen kiinni. Oh, there we go. Yes. Oma kisa avattu 90 kilolla, tosi helppo, mutta toi Saksoni, siihen on laitettu ihan liikaa mankkua ja no, kaikki kisat oli vähän sitä mieltä, mutta kaikille sama ja anna mennä! Eikä paina mitään! 115 otettu Saksonissa, sillä ollaan jo ihan hyvin sijoituksilla. Mutta aika monta kaveri on vielä mukana. Moni on jo pummannut 115, mutta olisiko meitä kaksi tällä hetkellä, jotka 115 ottanut, niin kyllä sieltä vielä muitakin on tulossa varmasti mukaan. 120 seuraavaksi pitäisi olla ihan ok. Sillä jo podiumille mennään. No niin! Ei tullut 120, joka on tosi ihme. Ajattelin, että tulee varmasti. Mutta jos olisi vahvempi, niin olisi tullut. 115 jäi, mikä on ihan ok tulos. Kyllä, ja siinä mielessä on ihan tarpeeksi hyvin sijoituksilla viimeiseen lajiin, että voi podiumille päästä. Että mikä siinä? Seuraavaksi
hilttiä tai tuollaiseen pystykahvaan sitten taistelemaan, että pääsee podiumille ja vähän katsoa, että mitä muut siellä ottaa. Toivottavasti näkisi pistetaulukkoa vielä ennen vikalajia, niin tietää mitä pitää tehdä. Viimeisenä lajina on sitten pystykahva, metlöy. Siinä sitten viimeisellä otetaan niin paljon toistoa kuin lähtee vaan. Ei ole mitkään ihan älyttömät painot siinä, eli tarvii paljon toistoja. Ja kyllä mä siitä vähintään niin kuin lajivoittoa lähden hakemaan, mutta sinne seuraavaksi. Auttaako Hardsportin energiakarkitkaan nyt tähän? Ei se toja auttaa. Ehkä vähän voi auttaa. On tää kyllä hyvin. Voi saa. Tää on varmaan nyt se, miltä näyttää niin kuin lyöty mies. On kyllä ei niinku... No, ei kun reenaa. Ei kun treenaamaan. Go! Come on. Vää! Tulee! Come on, Jesse! You got it! How much time? 15 seconds. One good pull. Come on, yes. Come on now. Tulee. Come on, the ball. Get the second one. Let's go. There you go. Yep. Rip him up there. Come on. Dale. Good play. One more. Dale. Good lift. He started before the time. I say. Three reps on game two. Yes. Molempien kisat ohi. No mulla tuli suunnitellusti kyllä ohi PS:ia. Ei ihan sitä kyllä mitä lähdin hakemaan, mutta oli helvetin kovia kavereita. On kyllä kaikki nämä kovat kaverit voittanut jossain vaiheessa, mutta en tänään. Viimeinen laji ei mennyt itse ihan niin hyvin, mutta käydään läpi niin huomisen videolla. Hirveen nälkä, kello 9 ollaan oltu täällä 12 tuntia. Jarkko, sä oot jo ruvennut vähän hymyilemään. Eihän se muu auta. Eihän se muu auta. No, kisan jälkeen on tietyllä lailla aina hyvä fiilis. Totta kai harmittaa toi lopputulos ja miten se meni, mutta ei se auta kuin hymyillä ja eteenpäin ja kehittyä ensi kerroksi paremmin. Yksi huono juttu tässä on myös Jarkolle se, että me lyötiin vähän vetoa tosta pro-kisasta ja se, joka joutuu ostamaan ruuat seuraavaksi, niin on tämä mies. Mutta se pistelasku on vielä tarkistamatta. Mut joo. Mut kyllä siinä niin taisi käydä. Mut tehän voitte syödä kyllä sen patongin puoliksi, mikä mä ostin. Patongi? Eihän siinä ollut puhetta mitään. Mä oon vähän Ei sitä ollut puhetta mitään. Kolumbuksen hienoimmasta ravintolasta meille pöydän. No niin. Viinit siisti, ja kaikki. Siisti syödä sitä patonkia siellä hienoimmassa ravintolassa. Ai joku kolmioleipä, siinähän on yleensä kaksi niin sanottu jakaa. Sähän ostit ne subveit jo tuossa noin niin, ja me syötiin Jesse jo ne. Mä ostin jo teille subit. Joo. Ei vitsi. Ei, mutta huomenna tehdään vähän tarkempaa videota. Ja nyt lähdetään kyllä syömään. Boom. Vähän niinku Paavo. Yes.